Morjesta, morjesta. Tervetuloa seuraamaan tätä videosarjaa Hatred-pelistä. Pelasin tämänkin läpi, mutta videoita ei pitäisi kauhean montaa tulla, riippuen siitä, kuinka monta kertaa epäonnistun leveleissä. Eli tässä pelissä taitaa olla 7 leveliä, eli pyrin siihen 7 videoon. Ja videon pituudesta en tiedä, koska se riippuu ihan siitä, että kuinka monta kertaa epäonnistun, koska pyrin yhdessä videossa sen yhden levelin suorittamaan. Mutta videoista nyt ei todennäköisesti pitäisi tulla kuitenkin kauhean pitkiä, ei ainakaan niin pitkiä kuin nämä Apes Odysseet ja ei Odysseet, vaan Apes Exodus ja Oddworld New and Tasty videot. Ja tosiaankin pelaan tämän Craxy Bandicoot modilla tai mod asennettuna. Se on mun mielestä hauska modi. Ja ainakin itse nautin enemmän siitä, kun pelaan sen kanssa. Ja niin. On se vähän helpompikin näkee noin esineet paremmin omasta mielestäni. Noin tommoset, mitä ei erota muuten. Ehkä. Tai no kyllä ne varmaan erottaa, jos painaa tosta alatista, niin sitten ne esineet näkyy todennäköisesti, mutta... Mutta! Pitemmittä puheitta, aloitan pelin. Aloitan ihan tutoriaalista. Tutoriaali on kauhean pitkä. Pelaan easy modella, tai en tiedä mikä modi on kyseessä. Painan tosta story modesta nytten. En tiedä minkä modi se valitsee. Painetaan tästä. Ja pääsemme aloittamaan peli. Tai pääsen aloittamaan peliin. Noin. Siinä on ohjeistusta, niistä liikkuu kyllä vain. Tässä liikkuu paremmin hiiri kuin tuossa siinä versiossa, minkä mä latasin netistä. Tässä ilmeisesti toimii sitä paremmin tää V-synkki. Tai ainakin tässä sen saa pois päältä. No niin, mä haluan päästä, no niin, pääsin. Optain ammo. Hold left alt, eli tää on nyt se current object. Joo. Noin. Se on suoritettu. Tässä sitten tuolta saa lisää panoksia. Siinä on joku... Destroy 3 targets remaining. Eli noin. Tämä on vähän hankalampi ampua silloin, kun on tähtäin. Press R to reload. Mä varmaan tein sen jo. Noin. Ne on tuhottu. Seuraava tehtävä. Kiitos. Go to grenade. Jaha, täällä. Siinä on niitä granaatteja. Press G. Awesome. Kill your target captive. Ei tässä voi heittää enää granaattia. Miten sä haluat, että mä tapaan sen? No, execute. Noin. Olikohan se viimeinen sitten? Leave the basement. Kyllä vain se oli viimeinen. Ja sitten päästäänkin oikein ensimmäiseen leveliin. Perform... En ehtinyt lukemaan edes. All right. Teen siis näissä leveleissä kaiken mitä täytyy, eli teen sidequestit myös. Että saatan ehkä vähän tutkia paikkoja, ehkä vähän. Se riippuu siitä. No. Kohan mä haluan tietää, että onko noissa jossain rakennuksissa jotain tavaroita, mitä voisi ottaa niinku. Jotain semmoista, kun...
Se olisi hieno tietää nimittäin. Jaa, sen semmoisen paikkaan se tois mennä tonne partyin. Jahas, terve, terve. Pitäis varmaan tähdätä tuon pommin kanssa, niin tappaisit sen saman. Sori, sori, kaverit. Hyvästi! Mä autan sua. Mä oon näin ystävällinen, kun mä autan sua. Autan suakin. Otana. Joko tehtävät ja suoritettu? Juuhu, partio on suoritettu. Crashattu. Kasinon maassa. Jaha. Saanko mä pistooli? Mä käytän pistoolia mieleen. All right. Let's go. No niin. Sitten mennään seuraavaan paikkaan. Vähän on hyvä ajaa vain lautalla, koska ne on huono ohjattavuus. Oh! Eikä vaan varmaan muutenkaan osais. Damn! Näillä matka taittuu nopeammin. Oh! Eikö tossahan se paikka onkin? Kauppa! Mistä pääsis kaikista nopein? Tehtävä on parkkipaikka. Noin. Sori. No niin. Terve, terve. Mikä siinä on? Eikö toi on enter? Jät saa nitroa. Kai tää kauppaa. Huono heitto oli kyllä, täytyy sanoa. Yes. Voi ei! Nyt tarvitaan haulikko. Lataa nyt niitä panoksia ja aseeseen. Tuo kärsii. Ja minä tarvitsen helttiä. Lase. Oh. Kuoliko se tosta potkusta? Jeesus. Ääk. Kituuks toi vai mitä? Jack. Kituuks nää kaikki täällä vai pukaaks nää jotenkin?
Olikohan tää tässä? Oli, se oli. Suoritin se. Bro! Tarvii healttia. Se oli. Let's go! Seuraavaan paikkaan. Mitäs se oli? Ai niin, siellä olisi joku. En tiedä mikä se oli, mutta. Sit mennään. Se on tuolla jossain. Tuolla. Älä hajota mun autoa, niin se ei saa räjähtää vielä. Ja mä oon perillä jo. Melkein. Terve! Nyt, sorry. Help me! Suoritettu tää paikka jo. Löytyy lauto, jota käydä turvassa. Siinä on siviili, aseella. Aseen kanssa. Pois tieltä! Kääk! Oh fuck! Noin. Suoritettiin tää paikka. Mitä hemmettiä? Kuka ampuu? Please! Bitch! Oh god. I help you! No niin. Nyt ollaan kohta lähellä noita sitä päätehtävää. Eli poliisiasemaa. Ei varmaan vielä, mutta. Bitch! Mitä ampui äsken? Tule tänne! Mä haluun tappaa sut. Thanks. Noin. Parasta on se, kun saa tuosta niitä päin. Poliisi tyttö kuoli. Kai se nainen oli. No joo. Noin. Olisiko täällä jotain aseita? Tuossa on panoksia tähän. Tuolla on pistoolin panoksia. Tuossa oli. Joo, eiköhän tää musiikki riitä, joku tää toistaa itseensä vaan koko ajan. Eikä tää muuta teekään. Vai oliks se oikeesti? Oh god. Mä en ymmärrä, miksi se musiikki täytyy olla sama biisi koko ajan. Se valitsee randomisti jonkun biisin ja. Tossa levelin alussa todennäköisesti se soittaa sitä koko ajan. Sitten mun menee hervot kyllä, eikö se kuulee sitä samaa biisiä koko ajan. Se soittaa jotain muuta biisiä kuin tää yhtä. Se soittaa kyllä jotain muuta. Se soitti, viimeksi se soitti tuota Justin Bieberin Baby biisiä, mutta nyt se soitti jotain ihan muuta. Ja en mä sitä Justin Bieberin Babyä kyllä koko ajan kuunnellut. Mun oli pakko vaimentaa se musiikki. Ei kestänyt kyllä enempää. Kiitos, ei. Katsotaan seuraavalla levelillä uudestaan sitten, mikä biisi sieltä tulee, niin sitten voi sitä hetken aikaa kuunnella taas. Terve! No. Eli nyt täytyy vaan odottaa, että pääsee sitä, suorittamaan sitä tehtävää, sitä poliisiasema. Tänne sieltä! Ja se on se päätehtävä sitten. Son of a. Okei, näitä autoja ei saa varastettua. Poliisiauton saa. Pitäis vaan päästä nyt sinne poliisiaseman tehtävään. Mä oon nimittäin valmis sinne. Kääk.
Off. No niin. Eikö mä saan nyt vasta tehtyä ton ensimmäisen tehtävän? Nyt tulee toinen tehtävä. Poliisiasemalle siis. Se on kyllä semmonen paikka, että... Here I come. Nyt voisi ottaa tän aseen käyttöön. Päästä mut sisään! Väistää sinne ovi saatana tiellä! Bitches. Moro. Damn. Loppuis mun panokset, ei. Tänne päin vaan, täällä on ulos. Käynti. Täältä pääsee ulos. Ne, jotka pääsee, ei varmaan ketään, mutta... Täytyy ottaa vähän healttia tässä, kun... Ai, ai, ai. Bitch! Olisiko tää tehtävä kohta tehty? Ei vielä. Terve! Onks tää poliisi? Ei. Vois vaihtaa nyt asetta, en mä usko, että mä tarvin tätä enää. Damn! Otan nyt niitä panoksia enemmän siihen aseeseen. Sitä laitatko kolme? Lisää vaan! Kuus on maksimum. Ai! Sulla on wallhacki. Sä noin nopeasti voi reagoida. Moi! Tänne, tänne vaan. Tänne, tänne. Bitch! Jaha, siinä menee tommonen vieressä. Pitää ampua se heti, kun voi... Kuoliks sä edes? Et. Niinhän sä luulet! Näin mä sä elät vieläkin. Otan panoksia sulta. Mä sain sulta panokset jo. Tosta saa... Onks mulla maksimipanokset vai miksi mä saan noita? Näin mä. Pistoolin panoksia en saa, mulla on niissäkin maksimipanokset. Moi! Bitch! Harmi, ettei tänne pääse. Mä en oikeastaan ymmärrä, miksi ei tänne pääse. Vai pääseekö tonne? Mä voisin testata. Mun on pakko testata, pääseekö tonne. Mulla ei kyllä taida granaattia enää olla edes. Joten... Thanks. Tää aseita täällä on. Holy shit! Sä sai dessun kai. Tai tää ainakin näyttää dessulta, mä en tiedä onko se. Noi aseet mulla on. Liivit mä sain jo. Bitch! Ole hyvä. Indi! Yläkertaan vielä. Mis mä tein nyt? Eikö yläkerrassa vielä porukka? Mitäs täällä sit on? Millaisessa asemaa tää mukaan sinne sitten käyttöön? Niin ehkä tää on paras vaihtoehto. Mitä helvettiä? Tulitte jo. What the fuck? Miks toi valaistus hävisi tai muuttu tolleen? Tehtyä tehty.
Toi missä? Äsken oli erilainen valaistus. No, en mä tiedä. Muuttuuko se äskenkin tossa? Saaks teiltä panoksia jotain? Ei. Ei täältä mitään taida saada. All right, eli tää olisi varmasti tässä tää ensimmäinen leveli. Tästä voi ampua. Bitch! Minä en ole insane. Siinä on saada räjäytettyä tätä. No tästä. Bitch! Se tää ovi nyt on. Mä autan sua. Tai no. Sä kuolit jo. Oh, damn. No niin, tää oli varmaan tässä tää. Pitää mennä tonne ja tehtävä on suoritettu. Tai siis leveli. Noin. Nyt mä muistan mitä mä unohdin tehdä. Mun piti ottaa toi. Tai piti mennä offline-tilaan tuossa Steamissa. No. Se on sillä merkitystä enää oikeastaan kun tää oli tässä nyt. Never waste your grenades or mortals on single target. Upsis! Vahingossa käytin yhteen. Kahteen oli tarkoitus, mutta yhteen osu. Mä mietin, että heittääks tää aina sen molotovin ja granaatin alaa kautta. Vai luuleks mä vaan? Okei. Okay. Tää oli tässä. Kiitos. Video loppuu tähän. Kai. Eiks tää... On tää kai... On tää uusi leveli jo. Ja mun piti vaan tarkistaa varmuuden vuoksi, tää on uusi leveli. Kyllä yleensä se huomaa. Ai se taik varma, että on uusi leveli. No niin. Kiitos kun katsoitte. Nähdään sitten seuraavalla videolla, tai ei varsinaisesti nähdä, mutta joo. Anyways, niin on tapana sanoa. Morjes!